Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa olisi taas mun maideita. Tässä videossa olisi mun maidei. Ensimmäistä kertaa ja mulla on tänään vierailijana, koska mä halusin päästä myös nupun mun maideihin, joo. Mä oon Sepeli, elikkä mä, jonka piti tulla alun perin maideihin. Ja mä oon se jää, joka ihan aluksi valittiin maideihin. Ja mä oon se nuppu, joka ei pitänyt tulla maideihin. Vähän hävettää, kun piti suuttua. Anteeksi. Tikru. Ei haittaa. Juu. Aloitetaan. Mennään tänne. Mennään tänne. Ai siis sinne. Okay. Täällä on siis Tikrun kotona. Tikrulla on tämmönen hieno lattia, tällainen kova, mikä on hyvää matskua. Ja sitten tuolla Tikrulla on valkoinen seinä. Minä saan esitellä mun kodin. Okei, Tikru. Elikkä tällainen kova lattia, joka on hyvää matskua. Tässä on mustia raitoja. Ihan niinku musta. Ja sitten tää on valkoinen. Eikö siitä on musta. Mutta se on myös harmaata. Ja joo, ja valkoinen seinä, joka on aika iso, koska täällä kuuluisi olla ihmisen talo. Kuuluisiko, Tikru? Joo, ei eläimillä ole omia. Hyttynen on tuossa pois, Hyttynen. Se lensi nyt. Himskattiin. Tikru, onko se varma, että se oli Hyttynen, koska se on tossa ja se on ampiainen? Nyt se on poissa, Tikru, ei tarvi huutaa. Hatsiu, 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 hatsiu. Täällä ei saa aivastella täällä talossa. Okei, anteeksi, kun mukana lensi pari hyttystä, anteeksi siitä. Eikö Tikru saa edes yskiä? Au. Ei ainakaan kaatuilla. Tikru, mä lähden sun maidesta. Anteeksi. Ja. Mä oon Talli, omistajien. Heppa, elikkä mä oon Kinni, heppa. Joten joo, mulle on turhat hintanna. Sitten Tikru. Jos sä teet jotakin pahaa, kerron mun omistajalle. Niin, se kertoo hänen omistajalle. Tikru! Selkään! Okei. Mä oon liian pieni. Mä haluan hänen selkänsä. Se on sopivan iso. Näin. Alas. Ja mä haluan testata sua, koska sekin on hyvä. Ja Tikrukin on kolmot hänen selässään ei pysy. Pysyin mä, mutta mä hyppäsin alas. Tästä ei tullut sun maidei. Älä huuda pienemmille. Anteeksi. Mutta kun siitä ei tullut sen maidei. Lopeta, Tikru. Tai varsinkaan siitä tulee hänen maidei. Ja mun. Ja ei sun. Jos sä et nyt lopeta tota tintailua. Okei, vaikka mä kyllä voisin syödä sut. Miten niin mut? Mä voisin tappaa sut. Siis mikä tää riita nyt on? Kumpikaan ei vois tehdä kummallekaan mitään. Kaikki on yhtä tärkeitä ihmisiä. Kuulitko sä? Kaikki on yhtä tärkeitä. Myös minä. Et oo. Onpas, tai sun maidei häipyy ikiajoiksi. Ei mua saa uhkailla tai mä syön sut. Hei, kuuliks sä, Tikru? Kaikki on yhtä tärkeitä tyyppejä. Niin mäkin varmaan olen, tai en itse asiassa ole. Mä nähden sitten tästä maideista. Niin mäkin. Hei, Tikru.
kai mäkin siitä nähden. Mut en mä pahalla tarkoittanut. Tästä tuli sit varmaan mun maidei. Mä aion nyt mennä. Ei Hesseen. Mä menen nukkumaan, mulla on väsy. 100. Mitä mä sanoin just? 5 päivän kuluttua. Onks mä nukkunut jo 5 päivää? Eikö mä oon nukkunut 5 päivää? Keskuspäivä. Sä oot nukkunut 5 päivää. Aivan sama, mene pois. Okei, Tikru. Mene itse. Tikrusta on muuttunut ihan kauhea. Tää video taisi olla tässä, moikka. Siis mä tiedän, mutta tää oli hässäkkää. Moikka.